Joka päivä itärajan yli tulee turvapaikanhakijoita Venäjältä. Mistä tässä ilmiössä on kyse? Itse olen vakuuttunut siitä, että rajalla ei liikkuisi Jänö Jussikaan ilman Moskovan myötävaikutusta. Näin ollen minun mielestäni on kyse siitä, että Suomea painostetaan, Suomeen pyritään vaikuttamaan, jotta Euroopan unionin pakotepolitiikassa ja muutoinkin ottaisimme kantoja, jotka tukevat Venäjän politiikkaa. Minun mielestäni näin ei ainakaan pitäisi suhtautua. Päinvastoin Suomelle, joka on Venäjän pieni naapurimaa, on todella tärkeää, että Venäjän johto tietää joutuvansa maksamaan poliittisen ja taloudellisen hinnan siitä, että se kohdistaa sotilaallisia aggressioita naapurimaitaan kohtaan. Venäjän johto vakuuttaa, että se ei pysty vaikuttamaan siihen, mitä itärajalla tapahtuu. Minä en tuota usko hetkeäkään. Itse asiassa koko Neuvostoliitto perustui disinformaatiolle ja valehtelulle. Valehdeltiin omalle kansalle, valehdeltiin koko maailmalle. Pahin tämän disinformaation lähde oli KGB erilaisine edeltäjineen. Nyt nämä samat KGB:n miehet johtavat koko Venäjää.